Energy Drink and Gum. Klikkaa plus.fi. Autot huoltaa ja moottoriöljyt vaihtaa plus autohuolto. Pitkä kilpailukausi on siis edennyt jo sen toiseksi viimeiseen viikonloppuun. Täällä Shanghaissa keli on, tihkusateesta huolimatta, mukavan kesäinen. Lämpöä on 26 astetta ja gridköyleillä vaatetu sen mukainen. Aikaa, joissa nopeinta vauhtia piti sarjajohtaja, malesialainen Afid Yazidin ja japanlaisen Kei Kotsolinon autokunta. Kakkosruutuun kiiruhti sarjan italialaiset vierailevat tähdet Andrea Amicin ja Eduardo Liberatin autokunta. Kolmanneksi nopeinta vauhtia piti vieraileva kuljettajakaksikko, suomalaiskuljettaja Patrik Kujalan ja tanskalaisen Dennis Lindin autokunta. Pro-Am-luokan hopea siellä oleva Mikko Eskelisen ja kanadalaisen Max Ebenalin autokunta oli aikajoin seitsemänneksi nopein. Eli suomalaiskuljettajien autokunnat ruudussa 3 ja 7. Patrik Kujala syöksyy matkaan oranssivalkoisen Kei Kotsolinon perässä ja Mikko Eskelisen autokunnan Max Ebenal lähtee saalistamaan kärkisijoja 4. rivistä. Vihreä valo vaihtuu ja taistelu maineesta, kunniasta sekä ennen kaikkea niistä tärkeimmistä, eli Aasian mestaruussarjan pisteistä käynnistyy Patrik Kujalan hurjalla syöksyllä. Kotsolino heilahtaa kuitenkin paremmalla linjalla ensimmäiseen mutkaan ja pystyy pitämään Kujanaan takanaan. Mikko Eskelisen autokunnan Max Ebenal tarkkailee tilannetta yleiskilpailun 7. sijalla. Mennen ja tullen kuluvaa kilpailukautta lähes suvereenisesti malesialaisen tallitoveri Afid Yazidin kanssa hallinnut japanilainen Kei Kotsolino suorastaan nautiskellen yrittää jälleen tehdä sen, mitä melkeinpä kaikissa muissa aikaisemmissa osakilpailussa hän on pystynyt tekemään, eli kärkeen ja vastustamattomasti karkuun. Shanghain radan takasuoraa ajettaessa hän on jo onnistunut pienen eron sipaisemaan niin Patrik Kujalaan kuin kaikkiin muihin kanssakilpailijoihin. Euroopassa viimeiset vuodet voitosta toisiin ajanut Kujala sekä kaikki muut palkintokorokkeelle haluavat kuljettajat joutuvat siis painamaan tosissaan sukkaa syyläriin, mikäli Kotsolinon vauhtiin aikovat vastata. Myös Mikko Eskelisen autokunnan avausajovuoroa ajavalle kanadalaiselle Max Ebenalille tuntuu vauhti maistuvan. Tässähän kisaa vitossijasta australialaista Richard Goddardia vastaan ja lähtösuoran tiukkaan oikealle taittavaan mutkaan oikeaoppisesti hän valitsee sisäradan blokatakseen Goddardin hyökkäyksen. Radan lyhintä linjaa ajava Ebenal antaa erinomaisen työnäytteen osaamisestaan eikä luovuta edes seuraavaan vasemmalle taittavaan tiukkaan mutkaan, jonne vastaavasti Goddardilla on lyhyempi ajolinja. Ebenal tosissaan haluaa tuon vitossian sekä mahdollisuuden Mikon kanssa taistella Pro-Am-luokan voitosta. Kuluvalla kilpailukaudella jo 6 Pro-Am-luokan palkintokorokesijoitusta Eskelisen kanssa saavuttanut Max Ebenal ei luovuta, vaan väkisin puristaa Goddardista ohitse. Ja on nyt koko kilpailun 5. sekä Pro-Am-luokan piikki paikalla. Tässä kansainvälisesti erittäin arvostetussa sarjassa kilpaillaan 4. luokassa. Kilpailuja johtava Kei Kotsolino, 2. oleva Patrik Kujala, 3. oleva Eduardo Liberatti sekä 4. ajava Topi Sovetri ovat kaikki pro- eli ammattilaisluokan kuljettajia. 5. sijalla oleva Eskelisen autokunta taistelee Pro-Am-luokassa ja ovat siis korkeimmissa mestaruuspisteissä kiinni. Lisäksi omat pisteet on jaossa vielä amatööri sekä herrasmiesten eli Lamborghini Cup-luokan kuljettajille. Harmillisesti täällä Kiinassa radalla on vain 13 autokuntaa, kun edellisessä Japanin osakilpailussa heitä oli 20. Samalla kun tässä Topi Sovetri hakee vauhtia radan ulkopuolelta, niin kerrottakoon, että jostain syystä japanilaiset eivät jatkaneet karavaanin mukana tänne Kiinaan ja tätä kautta kauden päättävälle Italian Imolan radalle.
Lisäksi kun muutama autokunta lipsahti harjoituksissa seinään, niin tosiaan voidaan käyttää autourheilupiireistä tuttua lausetta. Kunhan maaliin pääsee, niin se on pytyn paikka. Samalla kun kilpailusta on ehditty ajamaan jo melkein puolet ja pakolliset 82 sekunnin mittaiset varikkopysähdykset lähtevät käyntiin. Ensimmäiseksi kuljettajan vaihtoon tulee varusmiespalveluksen tämän kilpailun jälkeen aloittava Patrik Kujala, joka hoiti virheettömästi ajovuoronsa ja antaa auton hopeasijalla tanskalaiselle tallitoveri Dennis Lindille. Samalla kun tässä kilpailun johtaja Kei Kotsolino ohittelee hitainta kuljettajaa jo kierroksella, niin todettakoon, että kilpailijat ovat siis pakotettuja tekemään reilun minuutin mittainen varikkopysähdys, joka pitää tulla suorittamaan 10 minuutin sisällä kilpailun puolivälin molemmin puolin. Kujalan autokunnan tanskalaiskuljettaja Dennis Lind palaa radalle ja välittömästi ajautuu murheisiin, kun auto ei yksinkertaisesti pysähdy radan tiukimpaan mutkaan tultaessa. Lind käy tekemässä sakkolenkin soralla ja palaa reitille hulppean 6 sekunnin aikatappion myötä. Koska eskelisen autokunnan kilpailustrategiana on tulla tekemään kuljettajan vaihto mahdollisimman myöhäisessä vaiheessa, niin suomalaiskuljettaja joutuu vielä hetken katsomaan monitoreista ennen kuin pääsee hyppäämään artistin rooliin. Samanlaisella strategialla on liikenteessä myös kilpailua johtava Kei Kotsolinon autokunta, joka tulee suorittamaan tämän pakollisen rastin aivan vaihtoajan viimeisillä minuuteilla. Kotsolino suoriutuu työvuorostaan parhaimmilla arvosanoilla ja tuo auton koko kilpailun johtajana malesialaiselle tallitoveri Afid Yazidille, jonka tehtäväksi jää lähinnä ajonautiskelun maksimointi. Ero kakkosijalla olevan Dennis Lindin on repsahtanut jo turvallisen tuntuiseksi yli 10 sekunniksi, joten ilman murheita voittajasta ei ole tänäänkään epäselvyyttä. Vain hetkeä myöhemmin varikolle kaartaa myös eskelisen autokunnan Max Ebenal, joka on myös hoitanut pestinsä ammattimiehen tapaan. Ebenal tuo auton Mikko Eskeliselle Pro-Am-luokan johtajina, ja nyt kaksikolla on mitä mainioin tilaisuus napata kauden ensimmäinen luokkavoitto. Niin Mikko kuin koko heidän saksalainen Leipert Motorsport autourheilutiimi tietää tilanteen ja siihen liittyvät panokset. Näin ollen suomalaiskuljettajan harteiden leveys tullaan tämän kilpailun loppupuolella kunnolla punnitsemaan. Samalla kun tässä tiimipäällikkö Ingo Leipert ikuistaa materiaalia myöhempää tarkastelua varten. Kärkikuljettajista vain neljäntenä oleva britti Toby Sowery ei ole vielä varikkopysähdystään tehnyt, ja tässä hän lähtösuoralla yrittää vielä kierroksen verran kuroa eroa pikkukuvassa huilitaukoa viettävään ja kilpailua johtavaan Kei Kotsolinon ja Afid Yazidin autokuntaan. Lisäksi nyt saadaan jännittää, ehtiikö Patrik Kujalan autokunnan Dennis Lind ja tässä kuvassa etenevän Eduardo Liberatin autokunnan Andrea Amici ajamaan lähtösuoran ohitse ennen kuin Yazid palaa paanalle. Sieltä takaa suoraan pitkin tulee ensiksi Dennis Lind ja perässä tallikaveri Andrea Amici. Heillä matkaa on vielä 2 mutkan verran lähtösuoralle, joten Yazid saa ihan rauhassa käynnistellä autonsa moottorit ja sipaista pitkää puuta pesään ennen kuin ottaa radan haltuunsa. Tämän autokunnan Kei Kotsolinon vauhti oli alussa niin murhaavaa, että eipä siinä vastustajia paljon lähtösuoralla näy. Samassa rytäkässä myös Mikko Eskelinen on saatu köytettyä auton hyttiin ja hän lähtee pyörittämään rattia Pro-Am-luokan kärkikuljettajana. Samalla kun Mikko vetää varikolta mukaansa muutaman muun kanssakilpailijan, niin lähtösuoraa kiiruhtaa kakkosmies Dennis Lind, puolalainen Artur Janots imussaan. Mikko joutuu heti valtavaan prässiin, kun hän palaa radalle ammattilaiskuljettaja Andrea Amicin eteen. Vaikka Eskelinen alkaa heti kiusaamaan italialaista, niin siitä huolimatta hän tietää, että Amicia vastaan on turha taistella, koska hän on tässä osakilpailussa niin sanottu vieraileva kuljettaja, ja muutenkin hän ajaa aivan eri luokan pisteistä kuin suomalaisässä. Näin ollen Mikon on järkevä sanoa Amicille hasta luego, koska hänen kilpailun suurin haaste löytyy jo melkein iholta. Radan nopein mies, hollantilainen Pro-Am-luokan sarjajohtaja Rick Breuker, saa kierroskierrokselta Eskelistä kiinni. Tämä ammattilaiskuljettaja on hongkongilaisen Nigel Farmerin kanssa hallinnut Pro-Am-luokan tapahtumia aikaisessa 4 kilpailuviikon lopussa. Eikä muutossa taida siihen olla tulossa täältä Kiinastakaan. Breuker painostaa Eskelistä, joka ei kuitenkaan taistelutta antaudu. Kuitenkin ammattimies on aina ammattimies ja hän tarvittaessa ajaa vaikka ylitse. Huolimatta erinomaista yrityksestä on Eskelinen silti voimaton Breukersin ylivoiman edessä. Näin ollen Breukers ottaa kiinnityksen Pro-Am-luokan voittoon ja Eskelisen autokunta tipahtaa hopeasijalle. Samanaikaisesti käynnissä on huikea taistelu kakkossijasta, kun radan maalimutkassa Dennis Lind lipsauttaa ulos radalta ja Artur Janots pääsee kuin varkain nousemaan kakkossijalle.
Vaikka voittotaisteluun ei tällä kaksikolla ole enää asiaa, niin siitä huolimatta kakkosia tuntuu molempia kiinnostavan. Sillä aikaa kun Yasinin autokunta kiiruhtaa kohti ruutulippua ylhäisessä yksinäisyydessään, niin tanskalainen Dennis Lind päättää ajaa vaikka väkisin takaisin tuolle menettämälleen kakkossijalle. Vastaavasti Janots ei antaudu ilman kunnon matsia, ja tästäkös me täällä näköradion toisella puolella kovasti tykätään. Niin tuntuu tykkäävän myös hopeasian takaisin napaneen Dennis Lindin tiimikaveri Patrick Kujala, joka tässä voimakkaasti on ajoparinsa taistelussa mukana. Pate ja Dennis ajavat täällä Kiinassa japanilaistiimin kutsumana, ja siten hopeasia olisi heille hunajata. Janots yrittää vielä ja pääseekin ohitse, mutta ajautuu heti leveäksi ja näin Lind pääsee jälleen kuittaamaan takaisin kakkossijalle. Näistä kuvista on erinomaisesti havaittavissa, kuinka intensiivistä kilvanajo onkaan. Olitpa sitten itse ratissa tai odottamassa tiimikaveriasi maalilipulle, jolle Afid Yazid tuo tässä Keikotsolinon autokunnan suvereenisena voittajana. Samalla sinne töytyi pro-luokan mestaruustitteli, kun tämä kaksikko on koko kilpailukauden ajan ajanut lähes voitosta toiseen. Hopeasian vie lopulta Dennis Lind, joka tuo Patrick Kujalan autokunnalle makoisan palkintokorokesijoituksen ennen puolalaista Arthur Janotsia ja britti Toby Sowerin autokuntaa. Ero voittajan ja hopeamiesten välillä oli lopulta 7 sekunnin luokkaa, ja sekös Yazidille ja Kotsolinolle tuntuu kelpaavan. Suomalaisittain kilpailu oli erittäin menestyksekäs, kun Pate Kujalan Pro-luokan hopeasian lisäksi Eskelinen nappasi Max Ebenalin kanssa Pro-M-luokan hopeasian. Se oli samalla näiden vesseleiden kauden 7. palkintokorokesijoitus. Yötauon jälkeen edessä häämötti Kiinan osakilpailuviikonlopun toinen ja kauden 10-50 minuutin mittainen kilpailu. Mikko Eskelisen autokunta starttaa siihen 10. ja Pate Kujalan autokunta 5. lähtöruudusta. Kostean kelin myötä kilpailun tuomaristo päätti lähettää kilpailijat matkaan turva-auton perästä, ja näin ensimmäiset 6 minuuttia vierähti täysin terveisiä ajaessa. Sitten kun matkaan vihdoin päästiin, niin tuleva Pro-luokan Aasian mestari Afid Yazid lähtee viemään letkaa. Peräänsä hän saa Pro-M-luokan sarjajohtaja Rick Preukersin autokunnan sekä puolalaisen Arthur Janotsin autokunnan. Vitosruudun Patrick Kujalan autokunnan Dennis Lindin ajatuskuplissa poreilee vain ja ainoastaan yleiskilpailun voitto, jonka saavuttamiseksi heidän on ajettava kovempaa kuin koskaan aikaisemmin. Vastaavasti Mikko Eskelisen autokunta on jo nyt kiinni Pro-M-luokan palkintokorokesijoituksessa, joten heidän osalta pullat on jo hyvin uunissa. Siltikin Leipert Motorsportin ainoa autokunta ei kolmanteen sijaan ole tyytyväinen, vaan heidän kilpailustrategia on laadittu siten, että nyt heillä on erinomaiset mahdollisuudet kauden ensimmäiseen voittoon. Saksalaisen Leipert Motorsportin kilpailuviikon loppua on masentanut harjoituksissa sattunut ulosajo, jonka myötä britti Rowley Collingbornea ja australialaista Ben Gersekowskia ei ole radalla näkynyt. Ulosajossa auton vahingot olivat niin kovat, ettei tiimi pystynyt laastaroimaan kilpuria kisakuntoon. Onhan se selvää, että sadesäässä kun 620 hevosvoimaa lähtee rukkasesta, niin betoniseen ratavalliinhan se liippi sitten päättyy. Ja betoni on aina se osapuoli, joka sen matsin voittaa. Mutta se siitä. Ja palataanpa takaisin tähän kilpailulähtöön, jossa kuitenkaan muutoksia ei ole tapahtunut. Afid Yazid herkuttelee kärkisijalla ja Rick Preukers puolustaa kakkossia Arthur Janotsin hyökkäykseltä. Janots yrittää sisärataa pitkin nousta hopeasijalle, mutta Preukers puolustautuu ja on vain silmänräpäyksen verran edellä. Pro-ruokan sarjamestaruuden jo varmistanut Afid Yazid yrittää mutkittelemalla saada lämpöä nostettua renkaisiin. Kuitenkin tämän toimenpiteen tuomarissa toteaa epäurheilijamaiseksi käyttäytymiseksi ja mätkäisee varoituksen malesialaiselle kuljettajalle. Viesti menee kerrasta perille ja Yazid ottaa vinkistä vaarin eikä tee samaa virhettä enää uudestaan. Vastaavasti Preukers tekee kaikkensa pitääkseen Janotsin takana samalla kun Dennis Lind on ensimmäisen kierroksen päätteeksi onnistunut nousemaan 4. sijalle.
Tästä kärkinelikosta Pro-Am-luokan kärkimies Rick Breukers tulee putoamaan pois, joten Dennis Lindin tiimikaveri Patrick Kujala on Mikko Eskelisen tapaan jälleen kiinni palkintokorokesijoituksessa. Siinä missä Breukers tekee kiusaa Pro-luokan tähtikuljettajille, niin alun 6 minuutin turva-autoilusta johtuen niin sanottu 10 minuutin mittainen varikkoikkuna avautuu ja kuljettajan vaihtorumpa lähtee välittömästi pyörimään. Ensimmäiseksi sille saapuu tuleva sarjamestari ja tämänkin kilpailun johtaja Afid Yazid, joka tuo auton japanilaiselle Keiko Zolinolle. Tiimeillä on siis minimissään 82 sekuntia aikaa suorittaa kuljettajan vaihto. Siinä ajassa voidaan tehdä myös muita huoltotoimenpiteitä, kuitenkin muistaen, että tätä sekuntimäärää ei saa alittaa tai siitä heilahtaa niin sanottu stop and go -rangaistus. Seuraavaksi varikolle kaartaa Mikko Eskelinen, joka tuo autonsa yleiskilpailun 10. ja Pro-Am-luokan 3. sijalla kanadalaiselle tallitoveri Max Ebenaalille. Eskelinen suoriutuu työtehtävästään kunnialla ja onnistuu pitämään eron kärkimiehiin siedettävänä. Näin ollen Max Ebenaalilla on nyt mitä mainioin tilaisuus laittaa nilkka suoraksi ja tavoittaa edellään menevät 2 Pro-Am-luokan tähtikuljettajaa ja siten nousta palkintokorokkeen korkeimmalle korokkeelle. Mikon ajamassa Pro-Am-luokassa Pro eli ammattilaiskuljettaja on yleensä muutaman sekunnin nopeampi AM-kuljettaja ja se mahdollistaa kanssakilpailijoiden saavuttamisen tai vastaavasti heidän vauhdistaan tipahtamisen kuljettajatilanteesta riippuen. Eskelisen ja Ebenaalin taktiikkana oli täysin päinvastainen kanssakilpailijoihin nähden, joten yhtä kaivavat S-hihastaan samalla kun Keiko Zolinon autokunta on vaihdon suorittanut ja matka jatkuu. Ebenaal on saatu istutettua kilpurin rattiin ja tiimin insinööri tuijottaa kelloa tuota 82 sekunnin aikarajaa vastaan. Lähtölupaa heltiää ja Kiinassa asuva kanukki ottaa homman haltuun. Hänen taktiikka on varsin yksinkertainen. Ensiksi kanssakilpailijat kiinni ja sitten heistä mahdollisimman nopeasti ohitse. Ebenaal tunnetaan sadekelin spesialistina, joten nyt hänen taitonsa laitetaan puntariin. Seuraavaksi varikolle kaartaa niin italialainen ammattilaiskuljettaja Andrea Amici kuin Pro-Am-luokan kärkimies Rick Breukers, joka tulee varikolle yleiskilpailun 2. sijalla. Breukers luovuttaa jakkaran amatöörikuljettaja Nigel Farmerille, joka siis yrittää karkuun Eskelisen Max Ebenaalilta. Sen sijaan Andrea Amici antaa ruorin maanmiehelleen Eduardo Liberatille, jonka tavoitteena on vain ja ainoastaan yleiskilpailun voitto. Kärkikuljettajien takana maailman pingistuotteiden kuninkaan tytär, saksalainen Carrie Schrader, käy tiukkaa taistelua tulevaa amatööriluokan Aasian mestaria, japanilaista Hanryu Harjattoa vastaan. Tässä panoksena on yleiskilpailun 5. sija, jota häiritsee kierroksella ohiteltavat. Sarjan ainoa naiskuljettaja on tällä hetkellä Pro-Am-luokan hopea sijalla ja siksikin myös hänellä on hemmetimoinen kiire, koska takaa lähestyy Mikko Eskelisen autokunnan Max Ebenaal. Ei siis enää kauan mene, kun kanadalainen näkyy saksalaisen taustapeilissä, samalla kun vieraileva tähti italialainen Eduardo Liberati sekä toinen suomalaiskuljettaja Dennis Lindin autokunnan Patrick Kujala lähtee suorittamaan ajovuoroaan. Pateen autokunnan kilpailustrategia menee täysin nappiin, koska he tulevat radalle täydellisesti Keiko Zolinon eteen ja ottavat sitten yleiskilpailun 2. sijan haltuunsa. Heidän edessään puolalaisen Artur Janotsin autokunnan brittitoupi Soweri on vain 2 sekunnin päässä, joten nyt nähdään hurja huipennus, kun nämä 3 tulevat satavarmasti ottamaan yhteen. Soweri tulee siinä, Kujala seuraa perässä ja Kotsolino vimmatusti hakee ohitusta suomalaisesta. Paten japanilainen tallipäällikkö on antanut päiväkäskyn tuoda auto maalilipulle voittajana, joten siinä mäntsäläläisen tavoite kaikessa yksinkertaisuudessaan. Vaativuutta kilvanajoon tuo alati kiihtyvä vesisade, joka haittaa Kotsolinon näkyvyyttä. Vaikka tuulilasista ei näe yhtään mitään, on nilkka siitäkin huolimatta pidettävä suorana. Tässä tilanne, kun kilpailusta on ajamatta vielä yli 17 minuuttia. Soweri johtaa, Kujala 2. ja Keiko Zolino 3. Mikko Eskelisen autokunnan Max Ebenaal on 9. ja Pro-Am-luokan 3. Mikon ajatuskuplissa poreilee kilpailukauden 8. palkintokorokesijoitus ja tyynen rauhallisena hän varikkomonitoreista katselee tallitoverinsa Max Ebenaalin etenemistä, kun sitten astuu kohtalopeliin ja aiheuttaa tämän lähetyksen alussa lupaamaani suurta draamaa. Patrick Kujala on takasuoralla vauhtia lähes 290 kilometriä tunnissa ja kun hän lähestyy radan tiukinta mutkaa, niin autosta häviää jarrut ja mies muuttuu matkustajaksi. Osuma rengasvalli on hurja ja auto hautautuu rengaskasan alle.
Kilpailun johto reagoi välittömästi tapahtuneeseen ja lähettää radalle niin turva-auton kuin lääkintähenkilökunnan. Samanaikaisesti radan lippupisteiden henkilökunta syöksyy Paten luokse ja alkaa onkimaan ukkoa esiin. Onneksi nykypäivän turvavarusteet ovat sen verran hyvät, että suomalaiskuljettaja selviää tilanteesta vain henkisillä kolhuilla. Kilpailun jälkeen auton keräämää dataa tutkiessa Patella vauhtia oli osuma hetkellä 170 kilometriä tunnissa. Koska rengaskasa vahingoittuu ulossa, jossa enemmän kuin Pate tai hänen autonsa, niin kilpailun johto päättää nämä rallit tähän. Pro-AM-luokan sarjatilanne ennen viimeistä viikonloppua näyttää tältä. Breukers ja Farmer ovat pistettä vaille mestareita ja Eskelinen on Epenaalin kanssa tukevalla hopeasijalla. Panosta siis riittää vielä kahteen päätöskilpailuun. Klikkaa plus.fi. Autot huoltaa ja moottoriöljyt vaihtaa plus autohuoltoa.